Moikka! Tänään tehdään omenakeikauskakkua ja aloitetaan siitä, että laitetaan tänne vuuan pohjalle tänne juokseva margariini. Näin tasaisesti saadaan tänne. Sitten laitetaan omenakuutiot nämä vuuan pohjalle. Mantelirouhetta, rusinaa tai farinisokeria. Sitten kaneli, sekoitetaan vielä tämmönen 1/3 farinisokerimäärästä. Saadaan tuommoinen pieni hunnutus vielä tähän meidän omenakeikauskakkuun. Sitten lähdetään tekemään kantta tälle meidän keikauskakulle. Siinä käytetään valmista murotaikinaa. Tämä murotaikina on tämmöistä pakasteversiota, eli näitä valmiita levyjä. Mutta kun vuokaa pyöreän mallinen, niin tehdään sillä lailla, että tehdään ensin pallotaikinasta. Vähän vehnäjauhoa pöydällä ja siitä sitten vaan kaulin käymään. Noin. Sen jälkeen tosta vähän kaulimen avulla niin nostetaan se ylös. Noin. Siirretään tänne omenoiden päälle. Sitten painellaan vähän täältä reunoista. Ja sitten viimeistelyyn haarukalla tehdään pieniä reikiä ja sitten laitetaan uuniin. Saadaan sitten höyry siitä taikinasta ulos, eli pysyy kansi rapeampana. 200 astetta ja 30 minuuttia tuolla uunin alatasolla kannattaa paistaa. No niin, keikaus torttu on siellä valmiina, eli kumottiin se, käännettiin väärin puolin siitä sitten vielä. Ja tällaisen tortuhan voi tehdä myöskin luumusta, ananaksesta, on paljon erilaisia vaihtoehtoja ja vähän tämmöistä vaahtoutuvaa vaniljakastiketta vielä siihen pintaan. Kahvia mukaan ja tämmönen hieno kahvin kanssa tarjottava torttu tänään. Huomenna jälleen uudet ruuat, tulee silloinkin mukaan. Moikka!